Kyllä mä kokonaisuutena tätä keräilyä pitän mielekkäänä ja historiallisena ja sanon kuvaamattoman hyvänä tämmöisenä harrastuksena. Toki niitä on niitä kerhoja, monen näköisiä meikäläiselläkin, mutta tämä konkreettinen ihan esineiden keräily ja yhteen saattaminen, niihin on hauska niihin sarjoihin ja kaikkiin saada päätökseen. Kyllä se nimi talonpoikaisantiikki, niin se on niin kuin lähellä mun sydäntäni. Niin, että joka päivästä elämää, tämä on hirsivara. Tällä tapilla se tuolla kerroksissa, kun veistettiin hirttä, niin saatiin, siellettiin se puton niin kiinni lyötyä. Ja tällä, mistä se näkyy se aurinko eniten hirren välistä, niin tällä tosiaan niin vedettiin viiva ja ylimääräinen otettiin pois, ja kun oli veistetty, ne meni päällekkäin hyvin. Se on sivurakennus, mikä on tuo hyvin kaunis toi mettään päällä oleva pääty. Se on tommoinen luhtiaitta. Siellä oli aina juurikkaan viljelijöitä ja montaa muuta noita Pohjanmaan tyttöjä kesäsittäin asui tuossa luhtiaitassa. Voi kun muistasin siitä lapsuudesta, nuoruudesta, mutta se mitä muistan, niin on ollut ihanaa aikaa. Olin tavallaan kyllä kaksosena toinen, kun Terttu Töllervo kuoli 11-kuukautisena. Minä tunsin itse, että minä jäin perheen ihanen lapseksi ja äiti kasvatti hienosti. Niin se nuoruus oli kyllä moninaista ja liityin moneen kaikkeen. Niin kuin 4H-kerho oli hyvin tärkeä mulle. Olin 2 kylän Saloista ja Löyttymäen kyläpäällikkö. Tänä päivänäkin noita mäntyjä tuolla metsässäni on 2 hehtaarin alalta, mitkä olen itse kasvattanut. Sitten ensimmäinen mopon hankintakin oli hauska. Minulla oli kanoja ja kananmunilla vaihdettiin se lähikaupasta. Tämä on ollut silleen minulle silmää hivelevän kaunis, nämä sepän työt ja kaikki. Ja messinkin valut ja neliskanttiselle poran terälle istukka. Kun meillä Löyttyniemessä kävi Nokian metsätyömies aina pahona päivinä hakemassa piimää. Ja hän rupesi kertomaan siinä meille pojille, että kyllä pojat on hyviä päiviäkin nähty. Mutta kaikki muut hän on pistänyt kurkusta alas, paitsi ne piikkarit, millä hän 21,5 vuotta oli maailman mestari, millä ne piikkarit on jäljellä tuolla Kalkan Nokian kämpällä. Ja todella kun hän siinä kiitteli piimästä ja lähti, niin minun poliisiveljeni katsoi urheilun jättiläisestä, on sama mies. Katseli sieltä kuvaa ja muuta. Ja minähän sitten olin saanut aikanaan lahjaksi enovainaan, joka sodassa kaatui matalapaine resentin. Ja lähdin hänen metsurin perään, niin sieltä putken välistä vielä ajoin, kun olin pikkupoika. Ja niin sain ylipuhuttua, että sain ne piikkarit tänne siihen aikaan museoon, mutta siis säilytettäväksi. Kun minulla on se periaate, mitä mä saan tai ostan, niin minä olen keräilijä, enkä rokari. Ne löytyy täältä. Tässäkin on semmoinen piippu, joka on käyttämätön ja on pitkälti 200 vuotta vanha, joka on vihkimättömän Suomen kuninkaan, senaattori Mechelinin jäämistöstä. Muistan jonkin verran, mitkä oli niin kuin arvokkaimpia pienesineitä. Niitä oli minun syntymäkodissani Löyttyniemessä ihan riittävästi alkuun tuoda tänne, että saatiin esille. Ja mä olen semmoinen monitoimikeräilijä vielä, että antiikkia vaan. Pitsnoukka. Suutari käsitteli nahkaa tällä pitsnoukalla, ja tämäkin oli tehty jostain elukan reisiluusta 4.
näitä traktoreita. Tässä kaikki paitsi Setori, kaikki on käyntikuntoisia, jos halutaan laittaa käymään. Tämä Mörkömajuri, siinä oli piikkipyörä ja niin, että talon mistä sain tämän ihastuvat, mulla oli semmoinen vanha ruohonleikkuri päältä ajettava. Siihen vaihdettiin. Jälkeenpäin heillä on pikkasen, että kasku tommonen kauppa tuli tehty. Mutta tämä 22 malli Fordsoni ei ole esimerkiksi jarruja. Siis olemassakaan tehtykään. Ei ole lokasuojia. Ei ole piikkipyörä, vaan ripapyörä. Ja tän jopa kone pyörii, mutta pitäisi kunnostaa. Ei uskois, mutta kyllä täällä ja puristuksia on. Tästä olisi kova halu tääkin entistä. Ja sitten on pikkuallikset, mitkä on lähes samoja kuin pikkuvalmetit. Ja sitten on se Setori, joka on se K-malli. Kyllä se on niin luontaisesti tullut, että suoraa nimitystä museoksi ei ole ollut koskaan. Ja vielä sitten tavaramäärä vaati aina rakennusta, niin kuin nytkin vaatisi ehdottomasti puolilämmintä tilaa. Mutta kyllä minä olen joka lauantaina lotonnut, että saisi sen puolilämpimän tilan, koska on korvaamatonta esineistöä. Minä omistajana väittäisin näin. Ja johan mulla on semmoinen tokaisu tähän, että kysykää mitä haluatte nähdä, se löytyy. Ja tiedätkö, kun on noita lapsia, siis koululaisia täällä, ryhmiä, niin varmaan ne rasavillipojat haluaa tohon ja kuvia. Joo, ja ne on jalkapuussa. Ja ne on vanhat tosiaan, se Hauho-seuralta, mä en muista oliko se Kylänraitti 1 tai se osoite mistä hain, mutta ajatelkaa tämmöiset asiat, ne on heti haettava. Kuorinut mettästä puita ja lankkua tuolta varastosta ja puhelinpylväitä pystyy. Ne on kairattu 2 metriä syvää ja betonilla valettu hukka pois, että se on varmaan luja. Siis 1969 on ensimmäinen rakennuslupa, mikä on Mäyränpäästä Kirjolohilammesta loppu lohet. Minä sanoin isännälle kimppalohikasvattajalle, että eikö pureta avoin yhtiö, ja minä saan ton pakarin. Teen siitä Kivikellarin mäkeen niin kuin päärakennuksen. Ja niin, siinä kättä lyötiin päälle, ja ensimmäinen rakennus oli metsästysmajan nimellä. Ja siitä se alkoi ja kyllä semmoinen 20 vuotta meni perään, että joka vuosi siirsin yhden rakennuksen. Ja vielä hauska, millä minä ostin niitä, mihkä annettiin moottorisaha vaihdossa maksuksi ja mihkä tosiaan haulikko, mikä on toi savusauna on haulikolla vaihdettu. Niillä on kauppatapahtumana jo oli hauskoja. Kun lahjoitetaan ja saa maakunnasta, niin ihan kylittäin on arvokkaita juttuja, muistiin pantavia tosiaan. Viimeksi oli tässä Tervakoskella.
Ja vielä kun sinne oli löytynyt jotain, niin vielä omistaja, eläkkeellä oleva tamperelainen, niin soitti, että Tomi, nyt on vielä. Ehdottomasti tämä on säilytettävä. Ja tosiaan niin missä muodossa kuinkin, mutta ne joitakin, kun on tavaroita annettu tänne museoon, niin niitäkin kunnioittaen jo. Ja kyllä se lähinnä olisi se säätiöinti, että tämä säilytettäisiin sen takia. Tietenkin yrittäjää tarvitaan siihen, mutta tosiaan niin säätiöinti. Onhan tässä pinta-alaakin, kun tämä on metsätila, tämmöinen vanha hevoslaidun tila. Tässä on 25 hehtaaria kokonaispintala ja se kätkee sisällensä arvokkaita juttuja. Tuolta Koivukehän tieltä, kun on hirvi siellä puinen, niin siitä kun lähdetään mettään, niin semmoinen 50-100 metriä, siellä on korvaamaton, mikä oli Hämeen Sanomassa just kirjoitus, niin härkälähde. Niin, ettei semmoista pumppua löydä, että vesenpinta laskisi. Ja 2 metristä särkästä tulee ihan tislattu vesi. No sitten täällä on se kivikellari. Ja täällä on näitä luonnonjuttuja melkoisesti minun mielestäni, että pidän sitäkin arvokkaan.